Hyvää huomenta, kansalaiset. Meitä Porjaren. Tästä on sunnuntai. Aurinko nousee, kello on 10.30. Nokialla Pyhäjärven jäällä. Mennään kohti Pirkkalaa. Väkeä on jo paljon täällä. Tuolla näkyy tuolle hiihtäjiä, luistelijoita ja kävelijöitä. Ja pilkkiöitä tietenkin. Ja kelekkailijoita ja tässä onkin tämä Pirkkalan puolen luistelurata. Joo, sitä minä hiihtolla toki vedetty. Siinä on komealla paikalla sauna. Hieno näköinen tuo huvila. Ratisaaret, hienoja pieniä saaria. Talo on, mutta meillä oli jotakin rakennelmia. Olen liittynyt johonkin uittoon aikaisemmin.
Onko uittohommiin liittynyt? Kato, kun hieno tässä halli. Tässä. Moni kota. Hirvisaari. Pirkkalankylän kalastus. Osuuskunnan laavu. Leiriytyminen kielletty. Ei silloin, mutta kyllä tässä nyt saa ne olla, kun käypä katsotaan täällä. Täältä olla käymään veneellä täällä kesän. Tää saareen. Ja kyllä tän saareen saa. Tein nyt tossa nyt välttämättä tän. Siinä tietenkään. Vähän komeat näkymät. Korki. Kallio. Ei ole täälläkään käyty koskaan. Liittyy varmaan uittoihin nämä hommat. Uittohommia varmaan. Sekin nuotiopaikka tuolla. Siinä on nuotion paikka tässä. Komealla paikalla. Mitä? Ei se ole niin.
Siellä näkyy Nokia. Nokian kaupunki. Noin, poistumme saarista. Siinäkin on pieni saari tuossa. Mennään tosta noin. Nyt tultiin tämmöiselle pienelle saarelle. En tiedä mikä tämän nimi on, mutta tosta se on ihan likellä tuota suurta saarta. Pirkkalan kunnan puolella ollaan nyt edelleen. Ollaan taas. Kesällä mukava tähän, tulee vaikka retkeilemään. Veneellä hurauttaa tuolta 2,5 hepparisella Suzukilla. Semmoinen mukava kesäpäivä, niin tässä kyllä viettää aikaa. Paitsi jos lokki tehnyt pesäntä, niin silloin tänne ei pääse kyllä. Ei mitään asiaa, kun lokki hyökkää kimppuun. Kyllä siinä vaan menee aikaa, kun veneellä lähtee. Moi. Mä perustan leirin tähän. Riippumatta tohon noin. Tähän kahteen puuhun. Linnut niin laulaa kuin meillä. Takaisinpäin. Tämä on hieno paikka. Venekin sinne vaan lahoaa. Se on ihan tyhjä tupa. En tiedä.
räystää tippuu vettä. Siinä menee latu tuossa. Ainakin aika paljon porukkaa nyt liikenteessä, kun on enemmän kuin aamulla.